ja. Joo, siihen manuaalikoreuden. Ajamassa. Ajamassa. Striittiä, potkulaulaa. Mikä tämä paikan nimi on? Helmer, missä me ollaan? Ruoholahdessa. Vaikka minkälainen on pyörät silti kasveen, että mies tarvii vierellä sen kaunin naisen. Et voi et kauan katsoa kulminaisia, siis täytyy kentänä olla suostuvaisia. Tietävätkö he, mihin pojat sitavat? Täytyy tyttöön oikea tyyli oppia, mutta pojat vain jolle haltaan oppia. Kaikki ongelmat ratkeaa tajuamalla, ettei vaikka sitten saa olla pialla.